No niin, sitten päästäänkin itse asiassa tuon viime viikon ohjelman liikkeeseen. Eli heti näkyy, että Rintarangan kierrossa on vielä saavutettavaa, mutta on aika mielenkiintoista tasapainoilua. Iso mies yrittää vääntää itsensä kuntoon ja kyllä se sitten nyt pystyypä sen, mutta ei kyllä jalkoja ilmaansa ole vielä. Tuossa tulee toiselle puolelle, näkyy vähän paremmin tuo olkapää, lattia, jalka ylös ja nosto. Tuosta pitäisi saada vielä jalat ylös ilmaa, niin kuin Jukka tekee. Aika jäätävä liike. Pyramidiasennossa melkein pääsee pyramidiasentoon. Näkyy, että siellä on vielä rintarangassa. On tietysti kireyttä käsiä, pitäisi saada sieltä enemmän linjaan tuon selän kanssa ja enemmän vielä itteensä koukkuun. Mutta ihan hyvää punnerussettiä. Äärimmäisen hyvä liike ylipäätään niin kuin tehdä kaikille. Jos pystyy pitämään kantapäät vielä maassa, niin siitä saisi kunnon venytyksen. Yhden jalan kyykky on kyllä ihan sairasta. Tässä voisi tavoitteeksi heittää, että pääsisi niin kuin kunnolla perseen alas ja sieltä ylös, mutta kun tasapainon kanssa on jo ongelmia. Tuossa oikea jalka on vielä selkeästi parempi. Vasemmalla kun yrittää tehdä, niin eihän tässä pysy edes pystyssä. Tietysti tuossa oli vähän treenin päätteeksi, jos yrittää selitellä asiasta, että miksi ei pääse liikkeelle. Mutta kyllä tuossa niin tasapainossa kehitettävää, keskivartalon hallinnassa kehitettävää. Jalassa on ehkä voisi olla potkujakin, jos vaan pääsisi sinne syvemmälle. Turkkilainen ylösnousu, niin tässä vein just kahvakuulan pois. Ennen tätä tein liikkeitä 24 kilon kahvakuulalla, mutta unohdin sen sitten tuonne salille ja vahtimestari tuli laittaa oven kiinni, niin en saanut enää kahvakuulaa käyttöön, joten teen sitten tässä esimerkkinä ilman kahvakuulaa. Mutta tämä on vaan liikkeenä niin loistava, että kun tuon tekee painojen kanssa, niin siinä on tehojakin kyllä ihan sairaasti saa tässä liikkeessä. Mutta tämä on koska tekniikan opettelu on kyllä äärimmäisen tärkeää ja Jukalla on tässä ohjelmassa hyvä. Mennään vaihe vaiheelta tämä läpi, koko liike, niin siinä tulee harjoiteltua ne eri liikeosiot ja sitten pystyy tekemään sitä turvallisesti ihan painojenkin kanssa. Tätä vatsalihaskeinuntaa tai vatsakeinuntaa oli jo aikaisemminkin mulla tuolla videolla. Mä tykkään tästä ylipäätään tästä liikkeestä. Siinä on hauska yrittää pysäyttää itteensä, saa tuonne keskivartaloon vähän pitoa ja samalla tuo aika rento toi, tai tulee rento fiilis tuosta keinutuksesta. Tätäkin pysy tekemään ihan missä tahansa, kotona aamulla, jopa työpaikalla, ei tarvitse hirveästi pehmusteita, niin toi liike onnistuu kyllä ihan hyvin. Ihan siellä ei toi palleriina, nilkka, ojennus kyllä vielä lähde, mutta eikä sieltä joskus. Jalan ylös potku, niin kyllä tässä vaan niin kuin näkee sen jumalattoman jäykkyyden, mikä tuolla kropassa on. Tämä kun olen sitten nähnyt 11 viikkoa sitten, niin Jeesus, en olisi päässyt edes tuohon asentoon, puhumattakaan siitä, että jalka olisi pyrkinyt niin kuin nostaa sieltä ylöspäin. Nilkkojen liikkuvuus, sekin on parantunut tässä ohjelman aikana ihan huomattavasti. Nyt pystyy istumaankin nilkkojen päällä ihan kunnolla, ne me taipuu sinne, mutta että katossa on töitä vielä tehtävänä. Tämä on hauska liike. Ensimmäisenä ihan jalat ja jalkapöydätkin tuolla varpaat maassa ihan onnistuu keneltä tahansa. Tekee hyvän pidon ja kun muistaa vetää vattaa sisään, kun lähtee tekemään, niin tässä saa kyllä ihan kivaa liikettä. Mutta sitten kun nostaa noin jalat ilmaan, niin on pelkästään polvet ja kädet maassa, niin tässä tulee jo kyllä ihan sitten jo haastetta, niin kuin huomaa, niin tasapainon pitäminen ja keskittyminen sinne keskivartaloon saada pitoon. Niin tätä kannattaa kokeilla kotona. Pienillä asioilla saa niin kuin liikkeeseen ihan huimasti tehoa lisää ja joutuu niin kuin jännittämään ja treenaamaan eri paikkoja. Jalannosto, tämä olisi ehkä pitänyt tehdä sillä, että näkisitte niin kuin tuohon suoraan edestäpäin, että kuinka paljon vartalo menee sivuun, kun jalkaa nostaa sieltä tuohon eteen ja takaisin. Tässäkin pyrkii pitämään sitä keskivartaloa tiukkana. Ja tämä liike sillä, että jalka edessä pelkästään ilmassa, ettei aina olkaan koskettaa maahan, niin tuo taas pienellä asialla hirveästi siihen haastetta lisää. Suosittelen testailemaan liikettä kyllä myöskin tuolla tavalla, että jalka on tuolla ilmassa hänen näköjään pikku hienpyyhkimistauko ja vielä keskittyneesti yritetään, josko sait pidettyä, ei onnistu, miten toisella jalalla, pysyykö vähän paremmin, no siinä oli vähän enemmän pitoa. Etunen punneruksesta jalan väliinvienti ja sitten tuonne vierelle, niin tässä on hienosti huomaa tuon jalkaterän, päkiän, nilkan liikkuvuuden tällä päin, kun menee toi vasen jalka tuohon käsien väliin, niin pääsee kunnolla istumaan oikeassa jalassa, on jalkapöydässä vielä kireyksiä. Tästä menee ihan nätisti.
Mutta sitten täältä otetaanko vielä tulee toinen puoli, niin tästä ei pääse ylös, eli toi, ei kunnolla tuo jalkaterä, nilkka liiku tuossa oikeassa jalassa vielä, eli sinne töitä. Ja toikin on parantunut siis oikeasti todella paljon. No sitten se, mitä tehtiin heti alussa, Jukan mielestä maailman paras liike, niin tästä on mun parempi puoli, vasen puoli työntää ihan ok. Nyt mulla on vaan edelleen sekin huomannut, että etureidet, lokan koukistajat on vielä niin kireet, että se tuo tähän lisää haastetta. Tämä oikea puoli on parantunut kyllä myöskin, mutta kyllä siinä on paljon töitä, että sen saisi toimiin tuon pakaran kunnolla ja vielä liikettä tuonne lantioon. Eli paljon on tekemistä, ja mikä onkaan sitten, kun fiilis on nyt jo paljon parempi, pystyy liikkuu juokseen paljon paremmin kuin aikaisemmin ja uskaltaa tehdä, niin mikä se onkaan sitten, kun tuo vielä paranee. Eteen taivutus, siinä alkaa olla jo ihan kunnollista tuota tilannetta, ja tähän on hyvä lopetella nämä liikkeet.